tässä. Mä en... Aivan mahtava. Meni jo. Meni jo. Mikäs se oli? Monumentti. Joo, istumalla. Tästä kärsimään tunnistaa. Toinen auto on takana jossakin. No niin, ukke, paljonko meillä on matkaa jäljellä? 125 kilometriä. Eli vielä on aikaa. Siinä on... Mitä nää on? 23. Väärin arvasin. Vitsi puskia. Mitä noin on? Se mäntyjä. Kärsämäen toinen. Sä itse enää kunnioitustasi en tunnustan kaiken minkään jätin kertomatta kertaalleen. Vieritän kiven, mutta hautaan katso, en uskalla todeksi, en usko vieläkään sen minkä tein. Ei sano, matta voi sanattomiin tekoihinsa. We'll be right back.
tekemässä aamupalaa. Joo. Sitten eka ei ollut leivinpaperi, pistettiin makkarat tähän paperin päälle, mutta Touko sanoi, että se leimahtaa helposti. Niin sitten tuolta löytyi kertakäyttömukeja. Nämä vielä ilmeisesti, kyllähän nämä pitää lämpöä, koska niin se kahviakin pidetään, niin otettiin makkarat siihen. Ja... Niin. Niin, sit laitetaan ne vaan uuniin, jos tuo pelti mahtuu sinne ja sitten syödään. Niin, kyllä, kyllä sä selkeästi... Pelti, niin kyllä sinne uuniin mahtuu, tai en mä tiedä, sun tuo on tuonut väärä kohdassa. Kyllä sä selkeästi tiedät, mitä sä oot tekemässä. No totta kai. Mä tiedän, se on liian iso pelti, niin joka toinen kerta, mitä mä oon tekemässä. Kun ensin mä laitan paperin, se olisi ekaa kertaa, nyt tämän toinen kerta. Joo. Elias, mitä sä teet? Eliaksen makkarat laitetaan uuniin, mutta se pitää mennä pieni pulma. Mä en keksi, miten sä oot suunnitellut sen laittaa tuolla pellille. Näin vaan. Ei, tää ei mennä. Pojat on ton uunin peltejä. No, laitetaanko se päälle? En mä usko. Mä jättän mun kädet tähän rasvassa. Kyllä mä teen syyhän kylmänä kohta. Enää nyt menetä uskoa sit, eli... Ei se millään voi olla tuolla. Siirrä sen ritille ja nosta... Ja nosta sen ritille, kato ylös ja sitten ne makkarat siihen alas. Kyllä, tämä et sä just keksin meille. Tai ritille alas ja makkarat ylös. Ei se voi olla rakas. No noin. Kohta räjähtää. Ei muuta irto täältä. Hyvää tästä tulee. Mitä? Alle sanojen ja valheiden. Alle kutsuvien katseiden. Mitä Jarno tekee? Siunaavat kätesi! Oi Jeesus, nosta ylleni! Ei! Kasko ei ole